Ja näin se ottelu nyt lähtee liikkeelle. Ja katsotaan miten tämä alku. Alku on monesti ihan ratkaiseva kaikissakin urheilulajeissa. Ja korkealle nousee potku Saksan pojalta. Joo, Dana tykkää otella tuolleen potkupainotteisesti. On onnistunut tyrmäämäänkin vastustajia potkuillaan. Ja siinä mielessä on Jarkon on pidettävä silmänsä jatkuvasti auki ja katsottava, että mihin väliin hän sinne iholle menee. Hyvin kyllä Jarkko suojaa tuossa tilanteessa. Ja nyt sinne jalkoihin. Ja hienosti saa siitä pääsee iholle, mutta nyt on vaarassa joutua tuohon giljotiinikuristukseen. Mutta saa painettua siinä päänsä irti ja nyt on Jarkko vahvoilla siinä. Tuossahan on aivan parhaimmillaan. Tuossahan on parhaimmillaan, kun hän pääsee tuonne vastustajan jalkojen väliin painettua tämän tuonne häkkiä vasten ja siitä paukutettua vastustajaa uuvuttavaan tahtiin. Ja tuossa oli tiukka paikka pää, oli aika pahasti siellä sidonnassa, mutta onneksi se sieltä lähti. Nyt Jarkko on toisaalta tottunut siihen puolustamaan sitä giljotiinikuristusta, että mä en oikeastaan muistakaan viimeksi, että koska olisi tullut sellaista ottelua, missä hän ei olisi ollut kyseisessä tilanteessa. Että tyyliltään on sellainen, että päätyy helposti siihen niin. Mutta nyt saa hienosti ohitettua jalat ja nyt on Dana pulassa. Nyt on Saksan poika todellisessa liemessä. Niin kuin Hartikaisen oli tuossa ennen ottelua spekuloi, niin Dana on nyt hydraali puristamassa niin sanotusti. Mikä kuvaa ihan hyvin tuota Jarkon kontrollia ja voimaa tuossa päällä, että hienosti ja pääsee kääntymään ja hakee käsilukkoa ja erittäin lähellä on saada käsi suoraksi ja saakin taputettua ja siinä on ja ottelu päättyy siihen niin loistavasti hakee käsilukon. Ja siinä saksalainen on vähän eri mieltä tästä ratkaisusta.